Tervetuloa Kärpät HPK-ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ottelu on päättynyt 4-1 kotijoukkueen voittoon. HPK-päävalmentaja Antti Pennanen, mietteetillä ottelusta. No joo, onnittelut eka kotijoukkueelle. Kotiottelu voitosta ja meidän osalta niin tasainen ensimmäinen erä ja sitten tokan alku ennen kaikkea meiltä huono. Me oltiin siinä, tai Kärpät paransi tosi paljon ja me ei pystytty siihen vastaamaan. Ja sitten kolmanteen vähän saatiin jotain aikaisemmin, mutta ei riittävän laadukkaita maalipaikkoja pystytty luomaan, että oltaisiin päästy niin kuin vielä maalin päähän tai tasoihin, ja vastustaja puolusti erittäin hyvin siinä kohtaa. Mutta varmaan se eka 20 minuutti oli vähän niin kuin hämäs vähän valmentajaa, että sitten toinen erä paljasti meidät, että me oltiin vähän huonosti valmistauduttu, että mä en ollut onnistunut valmistamaan joukkuetta ihan niin hyvin kuin tänne pitäisi pystyä valmistamaan, niin ei mitään, mennään peliin eteen ja koitetaan ylihuomenna uudestaan. Kiitos. Kiitos. Ja Kärppien päävalmentaja Mikko Manner, kommentit ilaottelusta. Joo, Antti, hyvin summas, että tasainen ensimmäinen erä ja sitten me oltiin tehokkaita siinä toisen erän alussa 6 minuutin periodilla. Ja sen jälkeen, kun HPK kavensi 3-1, niin sen jälkeen onnistuttiin ei enää välttämättä hyökkäämään, mutta puolustamaan riittävän laadukkaasti. Ja sitten toi Pate maalissa ja uhrautuva puolustaminen niin piti sitten HPK siinä yhdessä maalissa. Ja kyllähän Antin joukkue niin viimeksi täällä kävi niin tylysti meitä opettamassa tuosta kurinalaisuudesta ja semmoisesta säännönmukaisesta pelaamisesta, että se varmasti oli niinku terottanut meidän mielet, että me oltiin niinku valmiina pelaaja taistelemaan ja pelattiinkin aika tyylikäs ja kärsivällinen esitys, että jos yleensä meidät on nähty vähän niin kuin poukkoilemassa missä sattuu, niin nyt kyllä pelattiin jopa aika maltillisesti ja puolustettiin ja pelattiin aika paljon trappia ja sitä kautta etäisyydet pysyi tiiviinä, että saatiin heiltä sitä heidän hyvää hyökkäyspelaamista pikkusen kuriin, mutta silti se vaati huippumaalivahtipeli niin kuin aina voittaminen ja ei mitään, matka jatkuu ja taistelu jatkuu taas meilläkin perjantaina. Kiitos. HPK:lle turvallista kotimatkaa ja kiitos tästä molemmille valmentajille.